close your eyes. Päivää. Ja morjesta. Morjesta Nepa. Ollaan nyt tässä Nestorin kanssa tultu Siekkilään ja Nestorilla täällä jotain maagisia lättyjä, uutuuksia. Täällä uutuuksia vähän honoreita. Oi oi. Löytyy Firstrania ja Toprotoa. Oho. Ja sitten Saviereita kanssa. Täällä on aika nättiä. Firstrania ja Protoa. Lähdetään näillä heittää kiessä. Jep, yksi honori ja yksi, mikäs se oli? Saviori. Oma putteri. Kyllä, niin niin oma putteri, varmaan ringissä putataan ja juu. Silleen. Niin lähdetään kattelemaan, miten peli kulkee näillä. Ja ei kai siinä. Hieno nähdä äijäkin. Äijä tulee kyllä, Intissä nyt äijä. Niin kyllä. Käydään varmaan vähän jotain, meikä heittää kysymyksiä Nepalle tuossa kierrokselle. Jotain hauskaa keksin taas tosta. En ole mitään etukäteen miettinyt, mutta jotain hauskaa olisi keksinyt. Lähdetään nyt pelaile. Mori. Meikäläinen otti tämmösen valkoisen, ei ole vissiin kertaakaan vielä käytetty. Tämmönen honori. Sitten Nestorin kouluttama, mikä sitten nimi oli? Savior vielä vähän hukassa. Meikällä on tällainen honori ja sitten pinkki Savior, niin oi, erottu. On kyllä kivat. Kivat. Tässä lähdetään pelaamaan semmonen varmaan 10 väylää ja aloitetaan heti tästä ykkösestä ja koripaikko on tuolla montussa. Niin. No niin Nepa, hei, Jemi. Jemi, voittaja saa mainittaa kuskaan. No se on aina se sama. No hei. Aika ideaali. Tyhmä heitto. Sanomattakin selvä varmaan, että lähdetään tällä honorin liikenteeseen. Joo. Ei mitään haju miten lentää. Ei mullakaan, kun en oo tota heittänyt, niin. Sehän kuulostaa oikein. No. No vähän risui. On se putil. On se putil. Putil mukavalle paikalle. Täällä pitäis laittaa säkki, jos Nepalla on pärjää. Mm. Ei vai. Iha. Meikäläinen on tuolla. Käytännön nosto. Melkein. Puu vähän ees. Siin ois. Vamos. Savior. Joo. Kyllä. Kakkosväyrä. Perus. Ei tästä varmaan mitään hirveämmin. Tarvii se liittää. Laitetaan korelle. Ja noin. Nonni. Aika kiva. Ensimmäinen heitti koskaan. Savior. Joo, meni oikein. Se menee korille. On korkea. Pitää saa tosi hyvä. No sen menee. Ui. Ei. Ui joi mitkä OP. Ottikos kipit? Oli siis OP:lla. Ei laita. No meikä menee tohon noin ja otetaan tosta ja no, nää on ostanut. No, nää nostelut. Laita sääkin vielä sieltä sisään. Joo, mä yritän. Wow. Noin. Pitone. Otettiin tää. Tää on aika hyvä väylä. Voi heittää hyssyn tai sitten Saviorin. Meikä lähtee tällä honorilla heittää hyssää tuolta. Se on aika hyvä. Aidan paikka vaihtunut, niin viime vuoden lopussa niin on hyvä painella totaakin. Pitäis olla aika hyvä. Tulee. Joo. On, eikö se ole Ines? On se Ines. Hyvä. Just. Lähdetään nyt siis kokeilla tota. Flexiä. Tää oli toi Savior. Juu. Joo. Peida. Toi on aika hyvä. On muuten aika hyvä. Kyllä sen putin jos laittaa, niin napin. Nice. Nestorikin on ihan iisisti Inessa, ei mitään hätää. Sit saa tosta metri imeen ja mulla on tuolla avaus. Katsotaan, laitetaanko tosta sisään.
Laitetaan. Kivasti osuma tuohon tolppaan, mutta ei haittaa mitään. Hyvä. Rauhassa otettu. Montas... Ei enää tarpeeksi putteja, nyt naukuu kaikki sisään. Oh. Montas väylää me ollaan pelattu? Kolme. Sä oot tuloksessa? Yksi. Ei ku bogi, mä oon nollas. Mä oon ai niin joo. Baari, sit bogi. Tästä börö, mä oon nollis. Nepa. Tre. Huhu, mikä sitä on? 3-3, huhu. No niin tosiaan, nyt kun ei ollut intissä, niin milloin sä ei meni intti? Tammikuussa. Okei. Okay. Milloin vapaudut niin sanotusti? Vapaudun intistä 15. kesäkuuta. Oh my days. Ei oo enää monta päivää. No ei joo. 55 tai 4. Aika. Alkaa mehustelemaan. No missä sä äijän kausi starttaa hei? Virallisesti se niin alkaa talissa. Sitten tossa pari viikon päästä Tarinanlaakso kauden avaa, sitten mä mennään sinne. No niin, come on. Saa vähän kisatuntumaa. Nimenomaan pikku höntsäreeniä siinä alkuun. Ei, se on, ei se on kovia pelaajia. Joo. Palataan kuitenkin asiaa taas ja ollaankin nyt väylällä 6. Huhuu. Ja nyt palataan tonne suoraan 110. Wow. Wow. Ja lähten taas Honorilla. Kyllä suoraan se on. Painamaan. Honorin väylää. Kun on honorit, niin voi heittää honorit. Kyllä. No niin, katsotaan miten tää lentää. Ei vähän ujo. No. Joo, loikat oli ihan kivat. Vähän korkeampi. Todella korkea. Hyvän näköinen linja oli, mutta korkea. On se kuitenkin varmaan koitoksella. Ihan sentin pari korkeampi niin olisi ollut. Näin. Säkittä. No niin, nyt ollaan seuraavalla kuvausväylällä, eli 10. Mulla olisi Nestori sulle taas kysymystä. No, anna tulla. Minkälaiset on tämän kauden tavoitteet? Tavoitteet? No, pelata hyvin totta kai, mutta varmaan nyt päätavoitteena, että jos sais yhden podiumpaikan. Joo, kuulostaa hyvältä. Se olisi sitten Euroopan Openin sais paikan ainakin. Joo. Siihenkin pitää nykyään saa paikka tai niin. Ansaita. Kyllä. Siinä on varmaan tämän hetken tavoitteet, että siin lähtee on tavoittelemaan. Siinä on aika hyvä. Hyvä nippu jo niitä. Siinä on hyvät. Jamia ei ole tosiaan niihin. Kiitos. Täällä kannustetaan isosti uudiskin laulaa mukana aina. Hyvä. Come on. Tuetaan Nestori. Kyllä. Lähdetään jauhamaan väylää. Lisää väylää. Siellä Nepo. Tuolla Kori. Simppeli Hysse. On hyvä. Sieltä se heittää. Savior kädessä. Vähän lyhyt. Laittaa. Yes. Miinukselle. Kama. Meikä. Tuolla puoliksi on alla, niin katsotaan. Kyllä sieltä varmaan jotain keksi. Ei. Väylä K14. 14, joo. Nyt ei korjaa enää, mutta on semmonen hysse. Se on tota jossain tuolla välissä. Joo, puita paljon. Joo. No Eero näyttää mitä se heitetään sinne. Toivottavasti. On kivan näköinen. On. Ai ai ai, kun on hyvä. Aika hyvin otti pomput. Tuurella vähän. Ei taitoa. Taitu. Hyvä putti. Nice. Sinne. Mitäs siellä on treenailtu? Nyt on treenattu aika hyvin. Että no alokaskaudella ei oikein päässyt treenaamaan harvoin puttia, mutta nyt kun on muissa hommissa, niin sanotusti mä oon päässyt treenaamaan hyvin. Päässyt heittämään ja puttailemaan ja käymään salilla ja muuta oheista pelaamaan sählyä ja sulkapalloa ja kaikkea. Joo. Liikuntaa. Kyllä. Paljon. Se tekee hyvää se liikunta. Kyllä. Ollaan paremmassa kunnossa kuin viime kaudella.
Vamos, nepa. Vamos. Jees. Meidän väylä mones videolle tää? 7. Tyyli 7. Eli oikeesti väylä 20. Koripaikka on... Näkyisikö se? Tuolla se yläpanta ehkä vähän vilkuilee. No. Joo. Katsotaan, miten Honori lentää forella. Yes. Pääsee heittää kaikenlaisia. Mitä se on muuten tulokset? Paljon se ei olla? Oh, eikös mä oon nyt sitten 2 alle? Vai onko 3 alle se pöryä? Mitse mä muistin? Sä oot 2. Vissiin 2 ja sä oot? Se on 5. Mä oon 5. Joo. Ja. Sellaiset niin. Tilanteet. Kyllä. Kevyttä. Kenttä hölkkää niin sanotusti. Honori on hyvä myös todella. Kyllä. Älä sinne heitä. Teillä on ihmisiä. Teillä on ihminen sisään. Hyvä fore. Oho. Se. Oh, hyvä flip. No niin, nyt ollaan täällä väylällä 23, ollaan saavuttu uudelle puolelle ensimmäistä kertaa. Kyllä. Tänä vuonna ja nyt puhutaan vähän näistä kiekoista. Nestori voi esitellä, kun se tietää vähän paremmin. Eli Xavier, tämmönen neljänopeuksinen lähärikiekko. Flätillä profiililla. On kyllä kiva. On matala rimmi, sopii forelle ja rystylle. Suht ylivakaa, ei mikään justisen tasoa. Siitä vähän suorempi versio justisesta. Joo. Kivan tuntune. Kyllä voin on... ehdottomasti suositella itsekin näin niin ensimmäisten käsituntumien jälkeen. Istuu kyllä mukavasti forelle ja backerille. Ei mitään moitittavaa näistä. Honori myös, joka on 9-nopeuksinen väylädriveri, hieman ylivakaa. Tämmönen profiili, joo, ihan minidome. Sopii hyvin myös forelle käteen. Rystylle itselle ainakin sopii niin täydellisesti. Kyllä. Tää lentää pitkälle myös. Tää liitää hyvin, mutta on myös sopiva ylivakaa, että niin tää kestää vetoa. Perus OB saareke tossa ennen koria. Honorilla, kun ei Xavierillä ihan tonne kyllä saanut. Niin, voi olla haaste, mutta pitää rykiä liikaa. Honorillahan on kiva tuoda heitä. Kyllä. Heitetään tosta OB läpi. Joo, putille. Joo. Sanotaan, että oli vähän löysä. Hieman löysä. Parempi kuin mulla. Niin. Aika kiva linja. Pikku skippi. Vittu meikä säikähti. Hui vittu. Ja milli. En tiedä miten oli kuvattu. Honore. Siellä. Hei, tästä on pakko heittää pikku ilmanen shout. Eepin grilli. Jos olette Mikkelissä käymässä tai asutte täällä, etteikö ole koskaan käynyt, niin hemmetti käykää nyt. Lähti hakemaan flexillä. Hyvä kikki. Wow. Wow. Varma paari kuulostaa hyvältä. Ei vittu nyt takas. Lähti rököttä. Meikä spesiaali. Näyttää kyllä siltä. Pönttö! Lähti lippu mukaan. Morjes! Aika lailla siinä. Lippu tippu toho. Siinä olikin lippu. Kato ehkä, että oli pelkkä lippu tanko, joo. Asiasta kukkarukkuu Xavier tossa. Korin päällä. Nostele nyt vaikka siitä sitten. Oipa vaikee peli. Vaikee peli. Täältä sitten paarin moukari. Sitten on tuolla, sitä vähän näkyy. Täydellinen tälle kiekolle. On. Jos se osaa heittää sitä. Niin keskellä kuin mahdollista. Mä oon 3 alle sä. 6. 6, joo. 3 ero. Ihan mahdollinen vielä. Oho. Sun 2 vaihtoehtoa. Fore
Annuli. Bäkkäri Annuli patentendingillä luultavasti tuolta toiselta. Fore Anneli kuulostaa hyvältä. Pikku Ants ländää korin viereen. Tohon kuulumaan, kun saisi lähteä. Hyvä on. Oh. Stop. Tuosta meikäkin. Meidän 11 väylä. Tässä on vaan tää tii vähän tämmönen, mut ehkä me selvitään. Laitetaan honoria menemään. Jep. Pitää vähän miettiä, et mihin astuu. Kun hahittais fairwayes. Laitetaan koriin. Ei huonoin paikka. Oho, pikku krippari. Niin pitää vaan muovia. Aika kiva. Olemme väylällä 31. Viimeinen väylä. Väylä 12 meidän Royal Challengeissa. Kyllä vain. Se on hyvä nimi tälle. Se on hyvä nimi. Painetaan tonne Honoria. Kerrottis me tulokset. Mä oon 7 alle. Meikä on 4 alle. Hyvää skorea sinänsä. Oh. Tai ei huono oikeesti. Niin nyt sitten viimeisen väylän kunniaksi, niin onnea vikalle. Samoin. Kiitos. Laitetaan tonne Honori pitkälle. Ja suoraan. Kuulostaa hyvältä. Ei vittu, noin siltä. Ai, tuu pois. Jaa, feidi. Kyllä. Joo, sitten siinä tarttuu. Sit feidiä, please. Ei, se on oobe. Tipu. No ei, liian matala. Sieltä se oobelta kaivaa kiekko. Ottaa varmaan paarin. No niin, nyt on heitelty 12 väylää näillä. Oli kyllä mukava. Oli. Paljon me loppuskoreet oli sitten? Mulla oli 7 ja... Mullakin säilyi se 4 alle. Ihan, oli kyllä solidia peliä näillä kahdella kiekolla. On kyllä tyytyväinen. Mitäs mieltä on kiekoista? On kyllä niinku... Ehkä tähän niinku kiinnostui vielä eniten, että tää on niinku pirun hyvä tuntunen tää Saviori kädessä, mut... Ei tässäkään mitään vikaa, että on semmonen luotettavan vakaa ja tälleet. Ihan niinku piru hyviä kiekkoja, ei voi muuta sanoa. Et. Mitäs niistä lisäisi? Tulee bagi, ainakin Honori Saviorista, en ole ihan vielä varma. Joo. Honori on varmasti bagissa ja tekee ensi vuonna tai tänä kautena paljon hommia. Kyllä. Ja ehdottomasti niinku suosittelen testaa näitä. Mut me kiitetään varmaan tässä videon katsojia. Jos olette tänne asti jaksanut chiikailla ja oli kiva lepa äijän kanssa taas kuvailla. Mutta joo, jos haluatte meitä in the bagi. Se vielä tähän loppuun. Pistäkää alle kommentti, jos haluatte Nepan in the bagi ja pistäkää peukku vielä videolle. Niin nähdään sitten, että jos kiinnostaa, niin tykätkää ihmeessä. Kommentoikaa jotain. Ehdottomasti. Mut hei, olisiko se siinä? Se on siinä. Pistää tää purkki. Morjes.